kuinka paljon. 76 menee ulkoa tuonne kärkeen, 17 on sisällä, kuka vetää välistä. Ja oi, nyt siellä on 7, 6 ja 6, eli Olli-Kari. 6 Juuso Lehto. Jaha, sitten siellä jotain kirjuutellaan, eli 7, 6 siellä oli kärjessä. Mutta sitten jäi toi 8, Juuso Lehto on edelleen 2. ja 3. jotain 4, 6 mustavalkoisen lipun syynä perään ajo. Eli läspälle 80, mustavalkoinen syynä perään ajo. Varikolle toteaa, että voidaan mennä ja on 3 hammasta. Ja toinen kolmikko laskettelee jo tuonne uudelle lenkille. Toinenkin meni häntä päästä varikolle. Eli 2 autoa poistuu jo varikolle. Nyt on enää 4 liikkuvaa autoa meillä. 3 jatkaa kärjestä. Elikkä 7-6 Olli-Kari A-finaaliin. Sitten 6 Lehto sijoitus 2.